Calvin the Cow. Olet hyvin kaunis tänään. Terve kaikki! Tänään Nosrel pelaa Minecraftia. Mutta minähän en ole Nosrel, koska hän lähti lomalle. Hän teki minut tekemään videoita. Minä yritän olla samanlainen kuin Nosrel. Mitä me pelattaisiin? Me pelaisin, oh my god, katso tätä tyyppiä. Pollute Pink Sheep. On hyvin ruuma. Ei, en auta sinua saamaan rank-VIP. Tuo on kyllä kautta viiva. Ei minua kiinnosta. Mennään pelaamaan tätä uutta peliä, koska... No, jolo. No niin, nyt me aloitamme pelaamaan tätä peliä, jos tänne tulee vielä vähän tyyppejä. Rip Aro, miksi hän lähti? No niin, nyt meidän pitäisi alkaa pelaamaan. Pieni Dutchman. Pieni hollantilainen. Pieni hollantilainen. Tänään me yritetään saada Muulein rakastamaan Calvinia tässä pelissä. I promise this year will be amazing. Good thing I prepared for this year. What? No. Somebody help me. I've been robbed. Punch the pigs to get my items back. Cold hard cash. Oh, ei itse, tää on mun boss. Seikeli. Oh no. Minä sain sen tehtyä. Hyvä näin. He eivät saaneet mitään. He kuolivat. Red Rose. Yritetään saada Red Rose. She will love this bouquet of roses. Tämä on mahtavaa. Calvin the Cow. Olet hyvin kaunis tänään. Täällä on vain pari possua. Minun pitää saada ne kiinni, että voitan tämän pelin. Thank you. These are her favorites. Tämä tulee olemaan mahtavaa. Pitäkää myös hyvä aika. My data, älä hakkaa minua. Minun datani on parempi kuin sinun datasi. Minä osaan esitellä niin kuin Nosrel. Sinä et osaa olla Nosrel. Capture the pig. Missä on pig? No, fat you. You suck. I win. This is the best. I am the best. Alright.
getting into this, is the best around. My love is getting into that.